Tee raha mukaan, tee raha mukaan, tee raha mukaan. Liiku ku diplomaatti, mulla on iso katteet. Nimen peräs 3000, mut en ole Andre. Eikö se ole tarpeeksi, että autoi sua? Pakko jotain muuta, aina jotain uutta. Teille käsi mun selään, mä lähin pois enkä kato perään. Tykkään teistä edellekään, ei jaksa teitä enää. Mä mun kertoimia vastaan niinku oisin Jami Faltti. Mä en enää jaksa mennä muiden tahtiin. Okei. Ei mitään jännitteitä, olen väkinteitä. Miksi? Kutsut mua turistiksi, mä oon nähnyt maailmaa. Bitti S, se on Mercedes-Benz. Kaikki peilin laitoin kajareis, Joy Intelligence.